Moikka! Moi! Minä olen Emilia Jalkanen, nuorisopappina Rautalammin seurakunnassa. Minä olen Lehtolahden Jaana, lapsityössä ja perhetyössä Rautalammin seurakunnassa. Ja me ollaan tultu tänään tänne Rautalammin hautausmaalle pitämään rippikoululaisille sellaista virtuaalista hautausmaakierrosta, kun tänä vuonna sattuneesta syystä meiltä jäi se oikea hautausmaakierros tekemättä. Me aloitetaan tämä kierros tästä kellotapulilta. Ja tämä tapulihan on itse asiassa luultavasti vanhin Rautalammilla vielä käytössä oleva rakennus. Tämä on valmistunut vuonna 1768. Ja meidän seurakuntahan on vielä paljon vanhempi. Rautalammin seurakunta on perustettu vuonna 1561, eli 459 vuotta sitten. Lähdetäänpäs katsomaan sitten, mitä kaikkea tuolta hautausmaalta löydetään. Tässä ensimmäisenä meillä on piirin lääkäri Johan William Rosierin hauta. Kertoisitko Jaana meille siitä? Ruotsin vallan aikana alettiin luoda piirilääkärijärjestelmää. Johan Rosier oli ensimmäinen Rautalammin piirilääkäri. Hän 1862 tuli tänne lääkäriksi, asui aluksi Varkaudessa, mutta muutti sitten Karjalan kartanon tilalle ja toimi piirilääkärinä vuoteen 1896 saakka. Tässä heti piirilääkäri Rosierin haudan takana löytyy Tiihosten sukuhauta. Ja tässä on muun muassa kirjailija Kaarlo Hemmon hauta. Kerrotko Jaana hänestä? Joo. Kaarlo Hemmo tunnettiin monimuotoisena vaikuttajana. Hän oli sanomalehtimies, runoilija ja myöskin valtiopäivämies 1900-luvun alussa. Hän oli myös pakinoitsija. Kaarlo Hemmo tuli Rautalammille 1907 toimittuaan sitä ennen Sortavalassa, Viipurissa ja Raumalla sanomalehtimiehenä. Kaarlo Hemmo oli tutustunut Rauman murteeseen ja Rautalammille muutettuaan alkoi sitten kirjoittaa Savon murteella. Sellaisia julkaisuja kuin Savolaisia rupatuksia ilmestyi vuonna 1927, Piimalasku ja Kokkel piimee vuonna 1928. Sitten Tuokkos rieskoo ja Palan paineita vielä vuonna 1929. Tämä meidän nykyinen kirkko, missä jumalanpalveluksia pidetään, on itse asiassa Rautalammin seurakunnan neljäs kirkko. Ensimmäinen kirkko on rakennettu Talliniemeen ja varmaa tietoa sen sijainnista ei ole tänä päivänä. Mutta toinen ja kolmas kirkko olivat tässä tapulin takana hautausmaalla, missä nyt on tämä muistomerkki pystytettynä. Tämän kolmannen kirkon ja tapulin ympärillä levisi aikoinaan hautausmaa siten, että kirkko jäi sen pohjoisosaan. Oli vanha tapa, että kirkon eteläpuolella olivat ne parhaat hautapaikat ja vain ne rikolliset ja muu huonompi väki haudattiin pohjoispuolelle. Sieltä ylösnousevilla oli uskomusten mukaan suurempi vaara joutua helvettiin kuin muilla. Mutta onneksi nyt nykypäivänä tiedämme, että sillä hautapaikalla ei ole merkitystä.
sille taivaaseen pääsylle. Ihan totta. Ja tosiaan toinen kirkko valmistui tähän kellotapulin taakse 1685. Mutta sitten seurakunnan väkiluku kasvoi ja se jäi pieneksi ja oli lopulta aika huonokuntoinenkin, niin se sitten purettiin ja kolmas kirkko valmistui 1758 tai 59. Ja se oli käytössä sitten niin pitkään, kunnes sekin todettiin sitten liian pieneksi ja 1844 rakennettiin tuo nykyinen kirkko. Ja vaan tämä muistomerkki on jäljellä sitten näistä edellisistä kirkoista. Tuolta Tapulin takaa tultiin taas tänne pääpolkujen varrelle ja tästä löytyi Pentti Lyytisen, kansanrunoilijan, hauta. Pentti Lyytinen tuli kotivävyksi Virtalaan Toholahteen 1812. Hän toimi lautamiehenä ja kirjoitti virsiä. Hän oli myös Viipurin kirjallisuuden seuran jäsen 1846 alkaen. Minäpäs kerron, mitä Julius Kroon on kuvannut Pentti Lyytistä. Ken vaan rautalammilla on käynyt, ei ole voinut olla huomaamatta Pentti Lyytistä. Toholahen kestikievarin pientä, lystiä isäntää. Ukko ulkonäöltä eriskummallinen. Vartaloltaan hän on vähäinen, mutta laihanlainen. Oikean käden sormet ovat käppyrässä, harmaat hiukset valuvat hartioilla asti. Silmät punaiset, aina kyynelissä, vaan elävät ja hilpeät. Koko mielen laatunsa sekä puheensa on leikillinen. Mukavalta mieheltä kuulostaa. Kyllä, olisi ollut ihan hauska varmaan tuntea. Tässä polun varrella on tämmöinen Johan Pärin hauta, jossa on hyvin tämmöinen erikoinen teksti tässä hautakiveessä. Johan Päri palveli Suomen kaartissa ja osallistui muun muassa Turkin sotaan 1877-78. Ja hän luultavasti on kuollut tuolla sodassa saamaansa keuhkotautiin. Matkalla tämän maailman mä myrskyt monet koin. Edestä uskon puhtahan, mä Turkin maalla soin. Matkasta tämän maailman, haudassa levon sain. Armosta suuren auttajan, joukos oon autuain. Tässä meidän takana on Vestsyntiuksen sukuhauta. Vestsyntiukset hallitsivat valtiolle kuulunutta Lassilan virkataloa kahden sukupolven ajan 1800-luvulla. Ja he hankkivat ympäristön talonpoikaistaloja omistukseensa ja yhdistivät ne sitten Korholan kartanoksi. Ja Korholaan siirtyi sitten Heikki Peuran omistukseen 1890-luvun alussa. Tämä Herman V. oli asessori ja hovioikeuden neuvos. Hän osallistui koko pitäjän hallintoon. Ja sitten Birger V. oli maanviljelysneuvos. Ja häntä kutsutaan Herrantien teettäjäksi. 1859 tehtiin Vesanon tietä valtion hätäaputyönä. Pitäjäläiset kieltäytyivät Lassilansalmen sillan rakentamisesta 1862. Ja silloin tämä Birger V. ehdotti, että tie rakennetaan Kerkonkoskelle Rautalammin itäpuolelta. Ja kuvernööri määräsikin sitten tien rakennettavaksi, mutta länsipuolelta. No,
Tämä Herra V rakensi sitten oman tiensä itäpuolelta ja siitä tuli se Herran tie. Se ei siis liity mitenkään tähän taivaalliseen Herraan. Ei, vaan Herra V:hen isolla V:llä. Ja tie molemmissa päissä oli portit ja pohjoispäässä vielä portinvartijan mökkikin. Ja tämä Birger V raivasi ahkerasti uusia tiloja, kehitti täällä maanviljelyä ja myös karjataloutta, mutta hän vastusti koululaitoksen perustamista Rautalammille. Silti kansakoulu tänne perustettiin ja hänet valittiin jopa perustamistoimikunnan puheenjohtajaksi 1872. Ja hän otti 1874 myös esille urkuhankkeen ja lahjoitti aika suuren summan, joten kirkon kokous päätti, että hankitaan Rautalammin kirkkoon hyvät ja kalliit urut. Nyt ollaan tässä hautausmaan niin sanotulla uudella puolella. Tätä Rautalammin vanhaa hautausmaata on laajennettu 2000-luvun alussa ja tänne tulee nyt sitten uusia hautoja. Nyt ollaan tultu Malisen sukuhaudalle. Tähän on haudattu August Malinen. Hän oli Rautalammin ensimmäisen koulun, Kerkonkoskelle perustetun nahkurikoulun opettaja. Me tämän päivän rautalampilaiset muistetaan hänet varmasti paremmin tuosta Malisen kaupasta. Hän siis perusti tänne kirkonkylään kauppaliikkeen tuonne museokortteliin siihen Malisen taloon. Tässä ollaan Matti Lohen haudalla. Hän oli entiseltä nimeltään Hämäläinen, syntynyt 1847 ja kirkon kylän 1876 perustetun koulun opettajana hän oli 1877 lähtien. Useita vuosikymmeniä. Meidän kouluhan on vielä Matti Lohen koulu juuri tämän herran mukaan. Ja hän oli tosiaan ensimmäinen opettaja tässä Matti Lohen koulussa. Ortodoksiset haudat sijaitsevat hautausmaan ortodoksikirkon puoleisessa päädyssä. Sodan jälkeen Rautalammille tuli siirtolaisia erityisesti Salminpitäjästä. Ortodokseilla on myös oma hautausmaa Latsinmäellä, mutta silloin tällöin heitä haudataan myös luterilaisen seurakunnan hautausmaalla. Thank you.
Antti Halttunen osallistui taisteluun kansakoulujen puolesta tällaisella runolla. Tuost on mulla murhemieli, mieli painuupi pahaksi, jota kannan kaiken ajan. Olla luona oppineiden, koulun huoneissa kokea, olla siellä oppimassa. Kateheissa kuin ol kaikki, kielletty ol kiertokoulut, kaikki tyynni kansakoulut, talonpoikien tahosta, vastustajain vallan alla. Siunauskappelin vieressä on Kaijärvien sukuhauta, ja tähän hautaan on haudattu myös kirjailija ja runoilija Yrjö Kaijärvi. Alun perin Kaijärven sukunimi oli Törnqvist, mutta hän muutti nimensä Kaijärveksi 1936 kotitilansa nimen mukaan. Kaijärvi hän kirjoitti rakkausrunoja, mutta myös paljon runoja Koskeloveden rantamaisemista ja omasta pihapiiristään. Sydänpäiviä ilmestyy 1944 ja Kotikylä 1953. Kuules, kummie sanelen, talonpoika taitavainen, älä suutu säätyhysi, vaikka on vaikea vaellus. Maasi mahtihin rakennat, piät huolta huomisesta, syömisestä, siemenestä, vaikka vanhana valitat jäykäksi jäseniäsi. Kansanrunoilija Albert Kukkonen on kirjoittanut tämän runon suurten nälkävuosien kokeneena. Hän myös itse esitti runojaan juhlissa ja nimekkäissäkin tilaisuuksissa. Uuden suomettaren juttu 1898 yliopistollisten lomakurssien päättäjäisjuhlaan kirjoitetun runon esittämisestä sanotaan näin. Mutta kun iäkäs rautalampilainen talon isäntä Albert Kukkonen astui puhujan lavalle ja lausui sepittämänsä runon vanhan miehen miettehiä lomakurssien lopussa, niin siitä vasta ilo nousi. Hyvää huudoista ja käsien taputuksista ei meinannut loppua tulla. Nuoret neitoset riistivät ruusukimput rinnoiltaan ja kiinnittivät ne ukon takin rintapieliin. Ja sitten miehet istuttivat äijän tuolille ja riemuissaan kantoivat häntä ympäri salia, toisten laulaessa, arvon mekin ansaitsemme Suomen maassa suuressa. Kukkonen oli aika innokkaasti myöskin ja ajamassa kansakoulua tänne Rautalammille kirkkoherra Langin kanssa. Ollaan päästy meidän hautausmaan kierroksessa jo siunauskappelin luokse. Tämä Rautalammin siunauskappeli on valmistunut 1956. Sen on suunnitellut arkkitehti Olli Kuusi. Tässä siunauskappelin edessä on tällainen suuri valkoinen puuristi. Ja sen tarkoitus on se, että jos haluat muistella jotain edesmennyttä läheistä, joka on haudattu kauas, etkä pääse viemään kynttilää hänen haudalleen, niin voit tuoda kynttilän tähän ristin juureen ja sillä tavoin muistella omaa läheistäsi.
Nyt olemme runoilija Paavo Korhosen, eli Vihtapaavon, haudalla. Hän tuli tunnetuksi tehtyään pilkkarunoon talonpoikia taloudellisesti hyväksi käyttäneestä nimismiehestä. Ja hän oli luultavasti tunnetuin näistä rautalampilaisista kansanrunoilijoista. Hän oli myös Elias Lönnrotin tuttuja. Elias Lönnrot on kuvailut Korhosta näin. Samate oli kotiväkeensä, kyläläistensä ja kaikkien muiden ihmisten kanssa suosiossa. Sillä totuutta rakastava, tasainen ja hiljainen luonnostansa. Hän ennemmin kärsi pienen vääryyden, kuin että oman puolensa pitämisellä olisi tahtonut riitoja toistensa kanssa nostaa. Vihtapaavo runoili paljon suomen kielen puolesta. Tässä toriaukiota vastapäätä, suuren kuusen varjossa, on Konnekoskessa hukkuneiden muistokivi. 17. kesäkuuta 1860 Konnekoskeen hukkui 17 kirkkomatkalta palaamassa ollutta henkeä. Tässä joukossa oli mukana muun muassa vasta vihitty morsiuspari. Kansanrunoilija Juhana Ihalainen syntyi Siikakoskella aviottomana poikana ja joutui lapsena kerjäämään. Aikuisena hän toimi räätälinä ja renkinä. Hän sairasti riisitautia, kärsi häpeä rangaistuksen jäätyään kiinni varkaudesta. Kärsimys, köyhyys ja sairaus toivat oman näkökulmansa tämän terävästi aikansa ihmisistä ja ilmiöistä kirjoittaneen runoilijan tuotantoon. Ihalainen jopa julkaisi vähäisen virsikirjan ehdotukseksi uusiksi virsiksi. Runoilija itse on kuvaillut elämän taivaltaan muun muassa näin. En ole suuresta suvusta, enkä korkeasta kotosta, syntynyt sytään Savossa, Rautalammin rannikolla. Kyllä köyhästä akasta isä ikiäsi jitti. Saattoi sakaa vuotehissa tällen tiellen lokaisellen linnun lailla lentämähän. Minä olen orpopoika. Nähnyt monta mulkavusta. Tällä vähällä välillä, lyhyellä elämällä, sillä kallohon kajahti, että ruveta runollen. Saata saunasta sanoman, tutuksi tupaa väljellen, mitä mielessä miulla, surun alla sullo tulla. Tämä on todennäköisesti Rautalammin hautausmaan vanhin muistomerkki. Siinä näkyy himmeästi kirjaimet AK, syntynyt 1782, kuollut 1868. Todennäköisesti Anna Karjalainen, jonka isä Adam Karjalainen oli Suonenjoen puolelta Kukkolasta. Annan poika, herastuomari Johan Fredrik Maukonen, oli Kurssilasta Rautalammilta. Thank you.
varmasti yksi meidän hautausmaan silmiin pistävämpiä ja huomattavampia hautamuistomerkkejä on tämä Peuran sukuhaudan muistomerkki, jossa on Emil Halosen suunnittelema patsas vuodelta 1943. Tähän sukuhautaan on siunattu kauppaneuvos Heikki Peura, joka oli syntyisin Laukaasta. Korholan tila siirtyi Peuran omistukseen ja Heikki Peuran nimiin 1906. Ja tuolloin maata oli Korholassa 2061 hehtaaria ja viljeltyä siitä oli yli 100 hehtaaria. Iso tila siis. Heikki Peura avioitui serkkunsa Aina Kukkosen kanssa 1893. Ja Ainan isä, hän oli tunnettu kansanrunoilija, kunnallismies Albert Kukkonen. Korholaan perustettiin meijeri. Vuodesta 1894 lähtien meijerivoita vietiin Tanskaan, Englantiin ja myös Pietariin. Peura on perustanut Iisveden sahan. Aina-niminen auto ostettiin Peuroille 1911. Ja Heikki Peura laajensi liiketoimiaan ostamalla 1910 Fraiktien omistaman Haminalahden kartanon. Ja rakennutti uutta sahaa myös Pitkälahteen ja pyöritti lankarullatehdasta Iisvedellä. Peuran ulkomaan vienti tyrehtyi ensimmäisen maailmansodan vuoksi, mutta sen aikainen inflaatio toisaalta huolehti velkojen lyhennyksistä liiketoiminnalle edullisella tavalla. Peuralle myönnettiin kauppaneuvoksen arvo 1923, torpparivapautuslaki 1918 merkitsi noin 500 hehtaarin erottamista Korholan tilasta. Ja Aina Peura, joka kuoli 1940, oli kerääntynyt vuosisatojen aikana sinne Korholan tilalle paljon vanhaa esineistöä, niin Aina alkoi koota ja järjestellä sitä. Ja 1938 perustettiin tuo Peuran museosäätiö, ja museon on suunnitellut arkkitehti Toivo Anttila. Seurakunnan uurnalehto löytyy tapulin vierestä. Kiitos, kun kuljit kanssamme tämän virtuaalisen hautausmaakierroksen. Toivottavasti tämä kierros myös innostaa sinua lähtemään ulos ja tutustumaan tähän meidän hienoon ja arvokkaaseen hautausmaahan myös paikan päällä. Kiitoksia. Thank you.